Kirkonkellojen soittamisen tarkoituksena on ensisijaisesti ilmoittaa Jumalan palveluksesta sekä kertoa joistakin kohdista myös keskellä Jumalan palvelusta. Viestintään on kehittynyt erilaisia soittotapoja, joilla on omat tarkoituksensa. Kellot sijaitsevat keskellä pihaa olevassa kellokatoksessa. Kellon soittajan tulee ehdottomasti suojata oma kuulonsa käyttäen kuulosuojaimia. Ilmoitussoiton tehtävänä on viestiä seurakuntalaisille kirkossa alkavasta Jumalan palveluksesta, toivottaa tervetulleeksi yhteiseen rukoukseen. Ilmoitus soitetaan yleensä suurimmalla käytettävissä olevalla kellolla. Se aloitetaan 3 harvalla lyönnillä Pyhän Kolminaisuuden kunniaksi. Suurinta kelloa soitetaan lattialla olevalla polkimella. Jalka laitetaan kevyesti sen päälle ja soitetaan rauhallisesti 3 kertaa ja jatketaan soittamista 50 kertaa. Välillä voidaan lausua mielessä Jeesuksen rukousta: Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Kylmänä vuoden aikana, erityisesti kovilla pakkasilla, on syytä noudattaa erityistä varovaisuutta ja aloittaa kellonsoitto hiljaa herätellen. Muutoinkin soittamisen voimakkuus on syytä pitää pienenä kellon vaurioitumisen estämiseksi. Juhlasoitto tai kolmisoitto tarkoittaa kaikkien kellojen rytmikästä juhlavaa soittamista 3 erillisessä jaksossa. Yhden jakson pituus on muutama minuutti. Ilmoitussoiton jälkeen vähän ennen palvelusta soitetaan juhlasoitto ehtoo- ja aamupalveluksen, vigilian sekä liturgian yhteydessä. Pääsiäiskaudella Jumalan palvelusten jälkeen on mahdollista soittaa juhlallisesti. Erityisesti kirkkaalla viikolla eli pääsiäisviikolla on kirkkokansalla mahdollisuus tulla kokeilemaan riemullista kellojen soittoa ja viestiä Kristuksen ylösnousemuksesta. Vuorosoitossa kelloja soitetaan vuorotellen yksi kerrallaan pienimmästä suurimpaan ja lopuksi kaikkia yhtä aikaa. Tätä soittoa toistetaan useampia kertoja tarpeen mukaan. Vuorosoittoa soitetaan muun muassa suuren lauantain aamupalveluksessa kannettaessa Kristuksen hautakuvaa ristisaatossa kirkon ympäri sekä hautaustoimituksessa vainajaa kirkkoon ja kirkosta pois kannettaessa.